Petteri Orpo on sanonut, että Suomen suurin turvallisuusuhka ovat suomalaiset, kantasuomalaiset. Ja tässä häneltä on lipsahtanut nyt se, kenen turvallisuudesta hän on lähinnä huolissaan, siis omasta turvallisuudestaan. Hän ajattelee, että Suomi on yhtä kuin Petteri Orpo. Ja hän on ihan oikeassa siinä, että tämä viha, joka kohdistuu nyt häneen ja muihin päättäjiin, jotka ovat sallineet tämän katastrofin tapahtua, niin heihin kohdistuu valtava viha, yhä yltyvä viha. Ja kohta heidän tilanteensa on sama kuin jonkun Macronin Ranskassa. Hänhän on linnoittautunut sinne Élysée-palatsiin ja kohta eivät meidänkään päättäjät uskalla kulkea kadulla enää edes turvamiesten saattelemina. Ja nythän on tapahtunut, tämmöinen muuri on nyt murtunut sitten, että tässä on kai joku kansalaisaktivisti kunnostautunut, että näitä on alkanut tulla enemmän yleisön tietoon, että tämä koko karmeus, että mitä maahanmuuttajat tekevät täällä. Nyt sitten mua järkytti erityisesti tässä ihan hiljattain tämmöinen Kansalainen -lehdessä oli tämmöinen haastattelu, suomalaista tyttöä haastateltiin, hän oli seurustellut maahanmuuttajan kanssa ja hän tietää nyt sitten, että mitä se on, ja hän sanoi, että ei se ole mikään yksittäistapaus, mitä hänelle tapahtuu, vaan että täällä on hyvin laajaa tämmöinen suomalaisten tyttöjen hyväksikäyttö ja suoranainen raiskaaminen, ja hän näki sieltä sisältäpäin tämän. Hän meni ravintolaan ja tapasi siellä näitä maahanmuuttajia ja tanssi heidän kanssaan ja ihastui kovasti. Ja hän oli mennessään ravintolaan vielä neitsyt, mutta parin päivän kuluttua hän ei enää ollut neitsyt, että tämä kävi hämmästyttävän nopeasti. Ja tästä puuttuu kokonaan se, ehkä mikä ainakin aikaisemmin on suomalaiseen kulttuuriin kuulunut, että naista palvotaan ensin etäältä, ja sehän on usein aika semmoinen suloinen vaihe tämä ja tämmöinen hidas lähestyminen, mutta tässä suoraan neitsyydestä siis hypätään, mennään ihan asian ytimeen, ja ei kai hän sitten jäänyt kaipaamaankaan sitä romanttista vaihetta, vaan tämä sopi hänelle hyvin tällainen, että tuli tämmöiset nopean toiminnan joukot maahan, kun suomalaiset pojat ovat niin nössöjä ja aloitekyvyttömiä. Mutta siinä hämmästytti kyllä se, että kun hän niin kauan jatkoi sitä seurustelua, kun hän näki, kuinka raadollista tämä oli ja että kuinka paljon tapahtuu tätä näiden suomalaisten tyttöjen hyväksikäyttämistä, että niitä pidetään ihan huorina, ja hän ei sitten osannut ajatella, että tai jalkavaimoina, että hän itsekin ehkä olisi semmoinen, että hänellä mukaan olisi joku erityisasema. No, muun muassa siellä katseltiin jotain tosia videoita, missä edessäkin videossa suomalaista poikaa raiskattiin ja hakattiin. Hän oli siellä verissä päin ja videolta kuului röhönaurua, ja ilmeisesti myös nämä hänen kaverinsa naureskelivat vaan tälle ja selittivät tälle tytölle, että sen tytön täytyisi, hänestä täytyisi olla vahvempi ihminen, että hän pitää tottua tähän tämmöiseen raiskauskulttuuriin. Ja eihän siinäkään vaiheessa sitä suhdetta sitten lopettanut, vaan hän nyt ainakin jälkeenpäin se sanoi, että häntä olisi se kovasti järkyttänyt, oliko näin. Ja nythän on paljon vihaa suomalaista miestä ja poikaa kohtaan, ja voi olla, että nämä ovat menneet näiden puolelle, vaan nauttivat siitä, kun suomalaista sikaa, suomalaista miestä tai poikaa raiskataan. Hän jatkoi tätä suhdetta siitä huolimatta, ja hän teki bänksit vasta sitten, kun hänet itsensä raiskattiin. Mutta hänen varmaan se kohtalonsa, se oli sinetöity jo silloin siinä ensimmäisenä tanssi-iltana, että näillä on hirveä itseluottamus näillä pojilla, että ne tietävät saavansa kenet tahansa naisen. Tämä tyttö analysoi tätä sillä tavalla, että se on tämmöinen kulttuuriero, että täällä Pohjolassa on tämmöiset
tietty etäisyys, tietty tila jokaisella ihmisellä. Se on joku metri tai kaksi siinä aina kahden ihmisen välillä. Että sitä ei helposti ylitetä sitten sitä rajaa. Ja jos sen ylittää, niin siinä helposti alkaa tapahtua. Esimerkiksi nainen ei hallitse itseänsä jostain pisteestä eteenpäin. Että jos on riittävän röyhkeä, niin saa kyllä naisia. Ja ehkä suomalainenkin saisi, jos vaan kävisi kinkkuu kiinni, että noin. Meillähän on kyllä Suomessakin tietenkin tämmöisiä miehiä, ja etenkin tässä kansallismielessä skenessähän on yksi tunnettu henkilö, joka käyttäytyy juuri tällä tavalla, sanoisinko lähi-itäläisellä tavalla sitten, että hän ei kunnioita tätä naisen rajoja, vaan hän käy kiinni kaikkiin naisiin, ja hän saa näitä naisia sitten tällä tavalla. Että voi olla, että hän ei etäämmältä tekisi naisiin mitään erityistä vaikutusta. No kyllähän nyt nämä tytöt sanoivat, että jo pelkkä kuvan näkeminen teki heidän vaikutuksia. Kun näkee tuolla verkossa näitä, tulee jotain ehkä tämmöisiä treffipyyntöjä ja muita pojan kuva, että heidän täytyy saada, että he eivät voi elää ilman, kun ne näkevät vaan pelkän kuvan. Että ilmeisesti tässä on tämän verran myös tämmöistä romantiikkaa ja se on lohdutonta, että tosiaan meillä on suomalaiset pojat, näin tämä tyttö selitti, tämä feministinen kulttuuri nujertanut ja niistä on tullut nössöjä ja aloitekyvyttömiä ja toisaalta Lähi-idässä poikia, heidän miehuuttaan tuetaan ja pyritään vahvistamaan ja poika ja mies ei koskaan voi tehdä mitään väärin, että tärkeintä on olla aktiivinen ja tämä raiskaaminen on osa sitä aktiivisuutta ja sen miehisyyden todistamista. Ja naiset ovat alkaneet halveksia ja toisaalta suorastaan vihata meitä, näitä suomalaisia miehiä. Ja tätähän voisi selittää tosiaan tätä feminismiä sillä taistolaisuudella, että taistolaisuus oli semmoinen lahko, ja siellä oli nämä tämmöiset kellokkaat tai alfaurokset, jotka saivat siitä runsaan saaliin sitten näistä naisista, jotka kaikki tyrkyttäytyivät näille alfauroksille, että kun se ei ollut mikään tämmöinen kristillinen yhteisö siis, vaan nimenomaan antikristillinen, että mitään yksiavioisuutta ei tunnustettu, että useinhan tämä, kun houkutellaan ihmisiäkin tämmöiseen lahkoon sillä, että täällä kaikki naiset ovat yhteisiä, niin käytännössähän se tarkoittaa sitä, että nämä puuhamiehet, kaikkien naiset ovat näiden alfaurosten naisia. Ja moni mies saa siellä sitten katsella vaan sivusta, kun hänenkin ehkä entistä tyttöystävänsä sitten käytetään. Ja tästä on nyt tullut sitten semmoinen miesviha, että kun kaikki eivät voineet saada sitten ainakaan omakseen näitä alfauroksia, niin ja katkerinta on se, että se viha nyt kohdistuu näihin beta-uroksiin, jotka ei koskaan mitään saaneetkaan, että heitä vihataan ja heitä haukutaan sijoiksi ja toisaalta nössöiksi ja ties miksikä. Että on syntynyt tämmöinen sisällissota, joka repii tätä maata, siis miehet vastaan naiset. Ja kun tämä tyttö puhuu siitäkin, että selitti sitä, että minkä takia hän retkahti näihin, että kun hän sai heiltä tämmöistä, mitä hän ei suomalaisilta saa, siis että häntä mukaan arvostettiin, imarreltiin ja hänen vaaleuttaan ja tällä tavalla. Ja sehän haluttiin vaan häväistä se hänen vaaleutensa ja koko suomalaisuus ja kaikki. Mutta se, hän meni tähän halpaan ja että hän ei suomalaisilta poilta saanut tämmöistä imartelua. No yhä vähemmän hän saa tämän kokemuksen jälkeen, että tämä on semmoinen kierre, että suomalaiset pojat yhä vähemmän ovat kiinnostuneita suomalaisista tytöistä. Ja suomalaisilla tytöillä ei ole sitten muuta mahdollisuuttakaan enää, kun he kerran ovat menneet sinne toiselle puolelle, niin ei synny enää suomalaisia perheitä. Syntyy vaan korkeintaan tämmöisiä sekarotusia perheitä, mikä nyt
tarkoittaa sitä vain, että lapset ovat sekarotusia, mutta mies on lähtenyt lätkiin jo varhaisessa vaiheessa. Siis tulee yksi huoltaja ja mulatti lapsia ja jonkun olisi sitten elätettävä nämä mulatti lapset. Ja suomalainen työmies voi olla jo aika kyllästynyt tähän, että tämmöinen harmaa talous tulee lisääntymään ja ei kukaan halua rahoittaa tämmöistä sodomaa. Ja tämä nyt jokainen pitäisi ymmärtää siis, että eihän tämä ole mikään uusi ilmiö, että onhan tässä nyt naiset vapautunut jo tosiaan ja lähteneet interreilille. Ja mä voisin lukea tähän väliin tämmöisen, no niin, nyt mä hukkasin sen paikan, tämmöisen kuvauksen siitä, mitä minä näin interrail-matkalla samassa vaunuosastossa. Täällä on tämmöinen, tämän Veri ja raha-kirjan nimiessee Veri ja raha. Rasismin ja kapitalismin esoteriikasta, 133, se on tässä laitoksessa sivulla. Ja tota noin. Mulla oli tässä kirjanmerkki, mä hukkasin. Valitettavasti te olette nyt vähän aikaa odottamaan, mutta kyllä se tästä äkkiä löytyy. Joo, näin se menee tämä. Tässä voi olla tämmöinen väliotsikko kuin viettelysten vauno. Sikäli kun olen tuntenut rotuvihaa, se on kohdistunut omaan rotuuni tai tarkemmin sen miespuolisiin edustajiin, jotka joku aktiivisesti edistävät rotusekoitusta tai suhtautuvat siihen välinpitämättömästi, kuten meidän päättäjät nyt ilmeisesti. Naisia pidän jo tähän mennessä lähinnä syyntakeettomina. Olen ollut tilanteissa, joissa nainen on pyytänyt minulta suojelusta ja joissa en ole voinut sitä antaa, koska laki ei olisi ollut puolellani. Satuin kerrankin välillä Hampuri Pariisi samaan vaunuosastoon erään suomalaisen, ehkä noin 20-vuotiaan pankkineidin kanssa. Juna oli täynnä pohjoismaista palailevia marokkolaisia nuorukaisia, joista yksi myöhemmin pistäytyi osastoomme jututtamaan neitiä. Tämä pyysi minua aluksi heittämään ulos tuon tungettelijan, suluissa lainausmerkeissä eläimen. Siis hän käytti tämmöistä sanaa, että heitän nyt ulos toi eläin täältä. Torjunta oli näin vahvaa tässä vaiheessa, mutta minulla ei ollut tietenkään junassa mitään järjestömiehen valtuuksia, eikä muutenkaan pelkkä nuorukaisen röyhkeys vielä olisi riittänyt syyksi. Vastakkaisella penkillä retkottaen hän ensin tarttui neitiä aivan isonvarpaan kärjestä, alkoi sitten varovasti siirtää kättänsä ylemmäksi ja hiljaa toistella sanoja, I love you, oh I love you. Aina kun neiti vähänkin älähti, veti nuorukainen kätensä takaisin, mutta aloitti taas kohta uudestaan ja onnistui joka kerta rikkomaan ennätyksensä. Kun käsi jo tapaili polovea, muuttui neidin kieltely ponnettomaksi. Kasvoille kohosi puna ja hengitys kävi katkonaiseksi. Tässä vaiheessa poistuin vessaan ja kun palasin vaunuosastoon, oli marokkolainen jo saanut neidistä koko vartalootteen ja hamusi nyt huulillaan tämän kaulaa. Tullessani neiti heti nousi ylös ja sanoi englanniksi menevänsä vessaan. Marokkolainen ensin hölmistyi, mutta oli kohta kärppänä perässä. En siis tehnyt mitään puolustaakseni naista tai kunniaani. En siinäkään vaiheessa, kun marokkolainen alkoi puhua naiselle halventavasti minusta ja maanmiehistäni. Näistä miehistä ei ole mihinkään. Tähän minut oli opetettu. Ei väkivaltaa, ei rasismia. Naisen tahtoa on kunnioitettava ja niin edespäin. Vietin vaunuosastossa pitkän tovin yksinäni ja olin jo laittautunut pitkäkseni toiselle 3 istuttavista penkeistä, kun junan pysähdyttyä jollakin väliasemalle kuulin vaunusillalta oletettavasti kiihkeän suutelemisen synnyttämiä ääniä, joiden välistä selvästi erotin hengästyneesti lausutut sanat. You have to come to me, you have to see an Islamic country. Pariskunnalla oli takanaan ilmeisen onnistunut ja loistavasti ajoitettu tapaaminen junan vessassa. Ja nyt oli tullut eron hetki. Marokkolaisen laskeuduttua tovereiden junasta palasi neiti vaunuosastoon ja yritti vielä hiukan epävarmana rakentaa keskustelua. En vastannut mitään, vaan käänsin kylkeä. Siis tämä nainen nyt ehkä ei ollut ihan neitsy, kuten tämä ravintolaan mennyt nainen, ja tämä tapahtui puolessa tunnissa tämä valloitus, että näin nopeasti se käy ja
sanoinko mä tuossa jo aikaisemmin, että tuolla meillä on kyllä Suomessakin tällaisia miehiä ja ihan tässä kansallismielessä skenessä. Tosin ei tämä mies, mikä mulla on mielessä, niin ei ole kantasuomalainen, vaan hän on tämmöinen etelämaalainen temperamentiltaan ja myös ulkoiselta olemukseltaan, että hän ei kunnioita näitä rajoja, että mikä tässä kulttuurissa ovat olleet, että tiettyä rajaa ei kaksi keskenään keskustelevaa henkilöä helposti ylitä, mutta kuin poikkeustapauksissa, mutta tämäkin suomalainen käy tämä aktiivisesti käsiksi kaikkiin naisiin ja silloin nainen menettää sen hallintansa ilmeisesti, että tämmöinen aluksi torjuvakin suhde voi nopeasti muuttua äärimmäiseksi tuttavallisuudeksi. Kuka sitten huolehtii näistä? Tuollahan on Wikipediassa aivan oma artikkelinsa otsikolla Besatzungskinder, muistaakseni. Siis se tarkoittaa näitä Saksaan jääneitä miehittäjien siittämiä lapsia, joista saksalaiset sitten saivat huolehtia. Se oli paljon mulattilapsia, mikä kertoo siitä, että eivät ainoastaan venäläiset raiskanneet, vaan amerikkalaiset, joissa oli paljon mustia sotilaita, joiden niin olivat aktiivisia myös. Ja tätähän on käytetty. Tämä on katkera, että valkoinen rotu tällä tavalla kostaa. Kaksi valkoista kansaa on sorassa toisiaan vastaan ja sitten hävinneille kostetaan se tällä tavalla tuhoamalla yhteistä valkoista rotua. Että tämä rasistinen tietoisuus olisi pitänyt herätä jo aikaisemmin, että olisi vältetty nämä eurooppalaisten kansojen väliset sodat, mutta ranskalaisethan tekivät ensimmäisen maailmansodassa tämmöistä jäynää saksalaisille, että he tuottivat sieltä siirtomaistaan mustia sotilaita sinne Ruurin alueelle, joka miehitettiin, ja ne saivat siellä mellastaa sitten vapaasti. Tämä on sikamaista. Ja nyt tavallaan, kuka on näin katkera sitten tätä suomalaisuutta vastaan? Meidän omat päättäjät nyt sitten suorastaan kutsuvat tänne tällaisia miehitysjoukkoja raiskaamaan meidän tyttöjä. No, ne ei ole joidenkin mielestä meidän tyttöjä, mutta tämä on se kansallisuusperiaate, että se on suojannut Suomea ja tämä kristillinen identiteetti, sitä ei enää ole ja sen mukaan niin Suomi voisi olla, niin kuin kai Raamatussa puhutaan Israelista, samanlainen tämmöinen kansa, joka nousee kukoistukseen huolehtimalla lähinnä omista asioistaan ja sitten kun tämä kansa kukoistaa, niin sillä on jotakin annettavaa myös muulle maailmalle. Että miten siinä laulussakin sanotaan, että hetken työ tuhat vuosihin vaikuttaa isän maahan ja maailmaan. Että meillä on isänmaa, mutta nyt ei synny minkäänlaisia kansallisuuksia. Tässä on tuloksena täydellinen kaos. Kellään ei ole mitään annettavaa kohta kenellekään. Meidän päättäjät juoksevat edelleen vapaina. Ja mä en tiedä, kuka tässä nyt voisi olla aloitteellinen ja mä en tunne juridiikkaa, kuka voisi nyt käynnistää jonkun prosessin, että heidät saataisiin kärsimään tuomioita. Siis mä toivon, että kun tässä pyritään nyt vähän kuorimaan kermoja päältä, että esimerkiksi tässä kansallismielessä liikkeessä moni nyt vaan on huomannut, että heillä meneekin huonosti, että kaikkia leikkauksia suoritetaan ja eivät he ajattele sitä, että mistä tämä johtuu, että meiltä on romahtanut tämä tietty kansallinen itsetietoisuus ja sitten, niin kuin sanoisin, tämä kristillinen kulttuuri, että mä toivon, että tapahtuisi tämmöinen syvällisempi hengellinen murros nyt sitten, että ja on ajatellut, että se voi lähteä liikkeelle vaikka tuota kiven sisästä. Siis mähän on ollut aikaisemmin myös tämmöinen niin vankien sieluhoitaja omalla tavallani mä lupaan, että jos meidän päättäjät pistetään sinne
tekemään katumusta ja rukoilemaan, että mä voisin olla heidänkin tämmöinen hengellinen tai sieluhoitajansa. Ja että ehkä sieltä lähtee sitten semmoinen herätys, joka herättää koko kansan. Tämä nyt on vaan yksi tämmöinen fantasia, mutta joka tapauksessa niin mä oon nähnyt vankeja, uskoon tulleita vankeja ja käynyt paljon keskusteluja heidän kanssaan aikoinaan vankilassa. En ollut itse siellä lusimassa, mutta päivittäin heitä tapasin. Joo, mitäs tässä nyt vielä olisi sitten? Niin tämä kanssa, kun katsoo vanhoja elokuvia, vaikka Suomen elokuvia, taikka sitten vaikka tämmöisiä jostakin Natsi-Saksasta, että kuka tämä tästä valkoisuudesta, kuka erilaisia naiset oli ennen, ne oli naisellisia naisia ja ne olivat, eivät häpeilleet sitä, oli ylpeitä siitä vaaleudestaan ja että se oli se jonkinlainen normi naiskauneudelle ja mitta ja kuinka on nyt tapahtunut sitten sodan jälkeen, että on syntynyt tämmöinen tyhmä blondi ja bimbo. Ja että tässä on varmaan Hollywood tehnyt paljon tämän eteen, että on syntynyt tämmöisiä, en tunne tuota elokuvakulttuuria, että olisiko Marilyn Monroekin valjastettu tähän projektiin sitten, että luomaan tämmöistä tyhmän blondin kuvaa. Ja nyt, mitä mä oon kuullut ulkomaalaista mieheltä, ne ihmettelee sitä, tätä suomalaisten tyttöjen epävarmuutta, kun ne tulevat juttelemaan ja pyytelee anteeksi sitä vaaleutta, että kun me ollaan vähän tyhmiä, meitä sopii sitten käyttää hyväksikin. Että tämä Interrail, ehkä tämä Interrailkin, ehkä siinäkin oli tämä ajatus juuri, että muistan kerran kävin, kun vielä kävin ravintolassa, Tillikassa pöydässä laskeskeltiin ja puhuttiin siitä juuri, että kuinka tietty prosentti aina jää sille matkalle sitten suomalaisista tytöistä. Että se oli ihan tarkoitus saattaa heidät. Tällehän olisi voinut antaa väliotsikoksi tälle, mikä mä luin tuosta kirjasta, vaikka viettelysten vaunu, että näitä viettelysten vaunuja siellä on kulkenut Euroopan rautateillä enemmänkin ja suomalaiset tytöt ovat päässeet neitsyydestään ja taikka sitten saaneet tällaista kokemusta ja jääneet ehkä sinne osa tullut ehkä takaisin. Ja minusta on melkein parempi sitten, että jos tämmöinen sanoisin onnettomuus tapahtuu niin, että he jäisivät sinne. Että he eivät tulisi sitten näiden haalarimiesten elätettäviksi tänne. Kuka enää ajaa suomalaisen työmiehen asiaa? Vainko kansallissosialistit, joita nyt ei Suomessa oikeastaan ole minään poliittisena voimana ainakaan, mutta mikä puolue ajaa suomalaisen työmiehen asiaa? Tämmöisten kaikkien abstraktioiden puolesta taistellaan, niin kun puhutaan demokratiasta ja ihmisoikeuksista ja ihmisarvosta ja arvopohjasta. Ja nythän on aika erikoista, että demokratian nimissä halutaan tukahduttaa oppositio. Kun sehän on juuri se demokratian käsite, että sallitaan, että ollaan eri mieltä kuin vallanpitäjät, että ei pistetä päitä poikki, annetaan olla ihmisten jotakin mieltä, he eivät ole sillä hetkellä vallassa, mutta heidän mielipiteensä pääsee vaikuttamaan ja saattaa olla, että valta sitten vaihtuu ja oppositio myöhemmin on vallassa. Näin tämmöinen dialektiikka, tähän on perustunut, näin ajatellaan tämä kehitysyhteiskunnassa, että on päästy aina eteenpäin, että hallitus on aina välillä vaihtunut, mutta nythän se ei vaihdu sitten millään, että johtuuko se meillä Suomesta siihen, että siitä, että nämä virkamiehet ei vaihdu, vaikka
vaikka poliitikot vaihtuu, mutta toista poliitikoillakaan ei ole mitään eroa, että ei mikään ei muutu. Niin nämä maahantulijat, ne halveksivat nämä muslimit, suomalaisia naisia ja miehiä, ja se on tietenkin ymmärrettävää sikäli, että kuinka oikein voi kunnioittaa sellaista ihmistä, joka ei itse kunnioita itseään. Se muutos pitäisi lähteä täältä Suomesta, ja mä en ole mitenkään innokas nyt käynnistään tässä tosiaan mitään sisällissotaa näitä maahantulijoita vastaan. Meidän pitäisi vaan lopettaa tämä sisällissota, mikä on nyt sukupuolten välillä, ja eheytyä kansakuntana ja saattaa päättäjät vastuuseen ja muutos tähän politiikkaan ja perustaa se niin kuin se Ruotsin AFS-puolue on ehdottanut tällaista maasta muuttovirastoa, ja että voimmeko me ehkä vielä pelastua. Ainakin osa Suomen kansasta, meille jää se ydin. Jotkut ovat lähteneet ja jättäneet Suomen, mutta kyllä meillä Suomessa on ihan riittävästi, eihän siitä ole kauaa, kun Suomessa oli vain joku vaikkapa 1 000 000 asukasta ja siitä on kasvettu, että jos meille jää nyt sitten vaikka 1 000 000 puhdasta suomalaista ja tämmöistä isänmaallista suomalaista, niin siitä voi alkaa sitten uusi. Tämä on ihan hullu ajatus, että me nyt sitten pelätään tuota Venäjää sen takia, että täällä on niin vähän porukkaa, että me ollaan sitten sotilaallisesti heikkoja, että eikö ymmärretä, että eihän se olla sitten enää mikään Suomi, eikä mitään suomalaisuutta. Kun Suomi on täynnä, jos täällä on 60 miljoonaa muukalaista, niin tätä Suomea ja perinteistä suomalaisuuttahan meidän tulisi puolustaa. Ja sitä ei puolusteta sillä tavalla, että päästetään maahan vieraita joukkoja. Nyt kauhistellaan hirveästi sitä, jos itärajan kautta tulee yksikin irakilainen. Siinä ei ole mitään sitten huomauttamista, jos länsirajan kautta tulee, että tota noin. Tämä on järkyttävää, että nämäkään ihmiset, jotka tällä tytölläkin, joka antoi tämän haastattelun Kansalainen lehdelle, niin hänelläkin on varmaan omaiset, ja en tiedä, ovatko he koskaan tulleet ulos ja esille, ja että tämä monikulttuurisuusagenda, se on nyt siis tämmöinen, kansa on aivopesty, että se ei uskalla edes nämä ihmiset nousta sitä vastaan, että he edelleen, niin kuin Saksassa oli tämmöinen tapaus, että tytär raiskattiin ja murhattiin ja isä vaan sitten kai lahjoitti rahaa jollakin tämmöiselle monikulttuurisuussäätiölle, että kielletään omat. Oliko ne jossain Neuvostoliitossa tai varmaan jossain diktatuurissa on tämmöistä, että omaiset pakotetaan taputtamaan, kun heidän sukulaisiaan telotetaan, että puolue on erehtymätön ja kielletään siis tämä sukulaiset ja myönnetään se, että tämä politiikka nyt vaan on oikea. Tässä nyt käy vähän huono säkä meille, taikka sitten on itse syyllistytty johonkin ja on ansaittu se tuomio, että milloin on kesänaapuri, jolla kävi kanssa tällä tavalla ikävästi, että tytär tapettiin, hän seurusteli muslimin kanssa ja tyttö ei sitten suostunut kaikkeen, ei suostunut kääntymään muslimiksi eikä menemään hänen kanssaan naimisiin, tai en tiedä olisiko suostunut menemään naimisiin, mutta ei hän olisi halunnut kuitenkaan kääntyä muslimiksi, ja muslimille kai se on sitten ehdoton edellytys, että pitäisi myös olla muslimi, myös sen puolison, ja poika sitten kai hyvin raalla tavalla teki selvää tästä tytöstä, mutta perhe ei ole noussut mitenkään tätä politiikkaa vastaamaan. He tulivat uskoon ja meillä on nyt hirveästi tämmöisiä syrjäytyneitä poikia tässä maassa, ja jotka nörttejä ja pelaavat tietokonepelejä, ja parasta, mitä heille nyt enää voi
olla tarjolla, niin on tämä, että he sitten saisivat olla edes syrjäytyneitä, että on todella julmaa pakottaa heitä mihinkään olemattomalla palkalla johonkin, siis orjatyöhön, että kyllä he eivät ole velkaa mitään, että heille ollaan nyt velkaa ja ne joilla on varaa, niin he, sallittakoon heille tämä tämmöinen harrastelu. Ei voi pakottaa ihmistä tämmöiseen. Tämä on äärimmäistä nöyryyttämistä, että jotenkin pitäisi rahoittaa tätä jotka eivät saa mitään, että eivät saa. Tämähän nyt on yleensä nähty, että se on ainoastaan poikkeusyksilöt. Ehkä minäkin olen niitä, joilla on tämmöinen naimattomuuden armolahja, että mä olin jollakin tavalla mielekkäästi voinut käyttää elämäni siitä huolimatta, mutta että mulla ei ole naista. Mutta noin, sitten on paljon miehiä, jotka sen suoraan sanoo, että he olisivat siltojen alla tai jossakin, jos heillä ei olisi tätä rakasta vaimoa. Että noin, pitää ajatella tämän kannalta, mitä miehet enimmäkseen ovat. Siis hyvät työmiehet ovat hyviä työmiehiä usein vain sen takia, että heillä on uskollinen vaimo. Joo, olisiko tuossa nyt tärkeimmät?